Moron. Kokeillaan tehdä tommonen. Haukipopperi. Siihen tarvitaan. Koukku. Mä olen käyttänyt tämmöstä pitkävartista fullimilliä. Tää on 6-0. Mukavampi sitoa, kun se pysyy oikeasti kiinni. No, tää on ihan jees tää homma. Sitä on kivampi vähän pyöritellä tuota koukkua tuossa, kun se akselin keskelle, ja sit pannaan se vaikka suoraan kiviä. Pikkusen ylöspäin, noin. Eli toi oli tuollainen keskitystyökalu. Nyt se näkee, niin voi käyttää tuota rotaatiota. Pikkasen ruppi olla jo kulunut. Veevus 200 deniri. Pikaliima, chapagappi. Pannaan tää lanka tähän kuivuussiksi aika valmiiksi. Eli pohjustus. Sitten mä kerron noin loput tavarat, kun mä olen pohjustanut tämän ja pistänyt ton pikaliiman kuivamaan. Se saa tässä rauhassa kuivaa sillä aikaa, kun mä höpötän näitä muita juttuja. Imeytyy toi pikaliima tuohon lankaan ja sille. Kaikki ei tätä tee, mutta mä oon sen tottunut näitäkin. Jos me ajatellaan tota, niin sit me lähdetään pannaan valkoista pukki. Se on niinku ykkönen. Sitten me tarvitaan jonkunnäköistä hopia kimallet. Mulla oli tuossa tonne loppu tota, hiuksiin tarkoitettu kimallet. Sitten jos se loppuu, niin sit pannaan tota Eumerin myymä FFF-fläsää. Ja tota, no, niin tuossa alkukuvassa mulla oli toi perho. Perhossa oli toi kurkko, oli tota varapuuta. Tähän me laitetaankin kraftfurri. Pyyristöön laitetaan strutsi. Ja tosiaan toi popperipääni. Niin se on ostettu kalastustarvikeliikkeestä tämmösi verkon kohoi. Rautasahan kanssa halki. Senkkiterän kanssa. Eli tää on niinku kartioterä. Tämän kanssa tota no, niin tää on hyvä siitä, kun tässä on kolme leikkuupintaa. Ja sitten tää on 90 asteen kulma. Porantarassa 110 astet. Ja sitten siinä on vaan kaksi leikkuuterää pääsääntöisesti. Niin se kaksi leikkuuterää, niin se hakkee ja heiluu ja silleen sen kanssa ei saa suoraan, mutta tämän kanssa ihan tämmöisen nätin kartion tänne. Sitten viilan kanssa vähän noita reunoja vaan pyöristellään. Niin. Aloitetaan silleen, että kokeillaan, että menee tuot hyvin menee. Ja niin kuin huomaatte, niin nyt kun se työnnetään täältä päin, tää on hyvinkin iso tää koukun silmä. Ja sitten kun tää liimataan, niin tää on aika holot, no, niin siihen täytyy pohjustella, mutta mennään asia kerrallaan. Eli noin, nyt se pikaliima on kuivanut. No pukkii sinne. Sakset tietysti. Kun tää on auki juttu, niin tässä ei kannata kauheasti hienostellaan. Tämmönen, nyt kun tää on popperi pintaperho ja sille tulee ihan muutama nippu, niin tää on, sanotaan, että pikkusen reilu tulitikku äsken, tai siis pikkusen reilu tulitikun paksunen tää nippu, mikä mä tähän tempasin.
Japi Kalima, niin sitten lukitaan, mä vedän tuonne ettipäin tota, että mun tarkoitus on tämä pikaliima, kun mä laitan, totta kai, että se pysyy, mutta sitten se, että se pikaliima ei olisi tässä pukin ja sidontalangan tässä saumassa, että se kovettaisi tota pukkia, että se katkee helpommin. Mä vien sen tuonne ettipäin. Niin, että se vaan lukitsee ton, mutta ei tota noin. Ei sit koveta sitä pukki niin, että se katkeisi. Noin. Siinä on bugit. Ensimmäinen nippu. Otetaan flässää. Mä oon tätä tehnyt, kun mä oon tehnyt ennenkin, niin mä otan tota noin 5 tämmöstä. Nää on melkein metrin mittaisia. Sitten mä jaan tän 3. Noin niinku karkeasti. Eli mulla tästä tulikin nyt 15 fläsää suikaletta. Ja mä pistän nämä fläsät tälleen tänne sivulle. No ei se ihan muutama kierros riittää, kun mä lukitsen tämänkin pikalimakas. Sitten mä vien niitä tonne taaksepäin. Ne on niinku, toinen nippu on täällä ja toinen on tuo, kun tässä tulee pintaperho. Lukitaan pikaliimon kanssa. Noin. Sitten tässä kohtaa mä oon laittanut tuo strutsi. Sanotaanko näin, että haluamaan sen määrä. Mä nyt otan tästä. Tää sit sattuu tulemaan. Vajaa 10 strutsia ja sit mä leikkaan tuon tyven pois. Mä vaan repäsin ne tosta. Ja nyt kun se pikaliima on vähän märkä, niin mä laitankin tää strutsin tuohon päälle sille, että se jää tuohon pikaliimaan kiinni. Ja vähän levitän niitä. Siitä tuli mun mielestä valtavaa hyvä. Nyt se strutsi on tuossa päällä. Sitten jatketaan ettipäin. Viedään lankaa vähän ettipäin. Sitten otetaan taas sen samankaltainen pukkinippu. Eli tulitikun paksunen tai snadisti paksumpi. Tyvit karvat pois, jos niitä on siinä, ja mä sidon hollovina nämä toiset tähän näin. 3 löysää kierrosta ja sitten vähän tasoitellaan ja sitten kiristetään ja lukitaan pikaliimaksi. Ja taas mä vien sitä tonne taaksepäin. Noin. Nyt tuo työkalu, että saa käännettyä ne tonne. Sitten vaan noin. Kaikki hilppeet tonne taakse ja helpotetaan tätä sitomistomassa hiusklipsumassa. Ja sitten me laitettiin lisää tätä kimalle. No tässä nyt on ton verran, niin otan tästä puolet. Tähän sitten ei kenään liian onkin. Vähän tasoitellaan. Noin, ja tää taas 3 osaa, tää tämmöstä.
Varmaan oli enemmän kuin 5 näitä flashia tässä, mutta sepä se ei haittaa. Ihan taas tuonne 5 kierros tai jotain. Sama juttu taas. Laitan tuonne niin kuin sivuille noin flashat. Se on yläpuolella. Yläpuolella sillä mitään. Ja alapuolella sillä on ihan sama missä se on. Noin. Sitten me jatketaan. Tästä voi vähän katsoa tuota. Mä oon jättänyt silleen, että toi koukun silmä jää vähän tonne tän popperi tuohon noin ulkopuolella. Niin mä tiedän, että meillä on ton verran tilaa siinä karkeasti. Pannaan yksi nippu pukki ja sitten me pannaan toi graffuri siihen, niin sit se on ihan hyvä. Ja tietysti kerran vielä kimalletta siihen. Niin. Viedään lanka vähän eteenpäin. Fiksu jätkä olisi laittanut noin kimaltet tuonne kiinni kanssa. Noin 3 kierrosta meni siihen ja sitten vähän tasoitellaan sitä ympäri asti. Kiristetään ja liimata. Noin. Käännettiin. Viedään lankaa eteen. Nyt mä sanon niinku pannaan loput kimaat ja mitä mulla tässä oli sit. Ja nyt tää on sit semmonen sotku. Ei se mitään. Tasoitellaan näitä vähän pituuksia. No. Sitten jäätään 3 osaa taas. Tässä on monta tapaa tässäkin kimaten laitos, mutta mä vien sen. Tää on omasta mielestä helpoin tapa. Tässä sieltä alta ja sitten laittaa. Noin. Lukitaan toki mallon vielä tuohon. Tälleen saa tuosta näkyyksi sinne toi. Tuohon jäi toi pisara, niin se saa täältä lapolle tuolla kivasti pensselin pohjasta. No, turha laittaa mitään ihan kauheat määrää sitä siihen. Noin. Sitten otetaan Kraftfurra. Ja nyt jos niin kuin alussa muistatte, kun mä näytin, että se tyroksinen kuuppa jää aika väljäksi siihen, niin tää oli se syy sit, miksi tässä perhos laitetaan Kraftfurria tuohon päähän, niin näette sit kohta puoleen. Eli tässä samalla kun leikkelen tätä, niin kerron, että kun nyt pitää nämä pohjavilla pois, niin ei heitetäkään niitä veke. Eli tommonen nippu, niin tästä pohjavillasta sitten tehdään toi niin sanotusti tuo
liimaamisen alusta silleen, että saadaan liimattua. Tai saada epoksin kanssa. Saadaan se kolo reikä täytettyä, sanotaan näin. Ja nyt tässä ei tarvi hienostella tää auki perhon ja kalastukseen, niin se on pääasia, että se kestää. Niin sidotaan tääkin hollovina vajaa sentti tonne päin. Mä pistin nyt vähän enemmän tonne alapuolella tota tavaraa sen takia, tää pintaperho. Ja sitten mä käännänkin se tolleen. Siellä on enemmän alapuolella sitä tavaraa. Noin. Nythän me jos työnnetään tää tähän ja liimataan, niin se on aika holot. Ja siihen jäi pikkusen väli. Pannaan toinen nippukraftfuri. Sitten jos mä työnnän sen tonne asti, niin se on niin tyhmän näköinen toi. No. Otetaan toinen nippukraftfuri. Saadaan sit nätimpi siitä päästä aikaiseksi. Tai tosta sanotaan ton Tyroksin kuupan ja peräpäälistä saadaan niin kuin nätimpi. Samalla lailla toi pohjavilla täytyy olla lyhkäisempi pohjas. Sidotaan sekin hollovina. Ihan pari kierrosta riittää ja pyöritellään se tuohon. Voi vähän tasoittaa paremmin, kun sitä on siis silti joka tapauksessa riittävästi. Taas tuot tommonen joku. Ammasharja vaikka niin se. Noin. Katsotaan edelleen toi. Nyt se voi työntää sen liimauksen tuohon. Tulee ihan nätti. Mun nyt kun se on tommonen holotno, niin laitetaan vaikka tästä näin. Noin, ja sitten me käännetään se tuonne toista päin. On ihan sama, miten tätä tähän laittaa. Noin, sitten sovitellaan väliin. Vieläkin se laittaa lisää. Laitetaan tuolta alapuolella. Tämä voi laittaa ihan duppaamallakin, ei silloin, niin kuin sanoit, sillä ei ole mitään merkitystä, kuin tämä tänne laittaa. Tämä on vaan se, että se tulee toi tyroksijuttu tuohon keskelle ja helpompi liimata ja sitten se pysyy paikallaan, se voi jättää kuivamaan itse sen ja tuli nyt hyvä. Nyt on aika hyvä. Tästä vedetään vähän tiukkavia. Tää sitten tota noin niin. Tonne ja sit pannaan puolipolvi siihen päälle. Noin. Nyt mulla on pohjat tehty. Epoksi näyttäisi olevan ja sekoitusalusta ja pieni satsi siihen.
Ja sit hämmennetään. Sitten mä läästin tätä niin, että se hiukka imeytyisi tonne kanssa tonne kuituun, mitä tuohon dupattiin tai laitettiin tonne pohjille. Sen takia mä hinkkaan tätä tässä, pyörittelen edestakaisin. Vielä. Se ei haittaa, jos se pursuu, niin otetaan ylimääräiset pois sieltä sitten tuossa puolen välin työntämisen. Noin, vähän sitä sieltä pursuun. Ylimääräiset pois. Noin, nyt se on siinä, mutta ei tämä vielä tähän loppunut. Se on hammaskin kuttu. Hammastikuja. Käännän tämän peron pystyyn. Jos tuot näkyy tuot sisältä sille. Siellä on vähän niinku tuota väliä. Niin mä täytän sen hammastikun kanssa. Ja sit kun mä en tiedä tästä yleisesti käyttäen tän tyroksikuupan kestämisestä, enkä muutenkaan, niin mä sivelen tän hammastikun kanssa tän, minkä mä ton senkkiterän kanssa olen tehnyt, niin sanotusti rikkonut tätä pintaa. Ja sitten reunama päällystön lepoksella. Mitä ohuempi, niin sen parempi kuin tämä pintapero. Ja sitten taas, mitä painavampi, niin se hankalampi heittää. Ei mitään silleen ylimääräisiä kilon kasoja tähän mittaan epoksiin. En mä tiedä, onko tämä tarpeellinen. Mutta teenpähän nyt näin. Sitten mä katselen, että se joka paikassa. Noin, näkyykö se nyt sinne, jos tolleen varmaan näkyy ihan hyvin. Ja tosiaan nyt mä jätän tämän kuivamaan pystyasentoon. Että toi, mikä hammastikun kanssa tuonne laittanut, niin se jämättäisi tuonne paikalleen. Ja sit se on valmis. Ja alussahan mä näytin tämmöstä valkosta punaisella silmällä mustalla täplällä. Niin toi valkon on tehty tämmösen kanssa töpöttämään. Tää on maalitussi. Näkyykö se tosta jollain tappaa? On kahteen kertaan vedetty tuo vihreä osio tuolla maalikynän kanssa. Sitten sen jälkeen mä painoin. Näytetään nyt kaikki jutut. Tällä osalla kynää, kuulakärkikynää, niin pyöreän jäljen siihen valkoiseen. Ja sitten ihan tavallisella tekstmarkki punaisella tussilla, tei se ympyrä, ja sitten sen päällä mutta kädet toimii.
tämmöisellä putkiperhon sisäinen putken kanssa, niin tonne ja sit siihen musta tapla tohon päälle. Aika jees. Tossa on niinku valmis sen kanssa. Tosta vaan maalattu. Jätin tosi sisäosa maalaamat kuin se. Mut näyttää paljon kivammalta kuin tää vihreä. Vai mitä tykkäätte. Kiitti kun jaksotte taas katsella. Se on moro.